Siinä se olisi Kuninkaan lähde. Tässä on tuollaisia kivipaasia, jotka on ihan ihmiskäsien tekemiä. Mä luulen, että tässä on ollut tällainen allas. Ja tuossa pohjalla on yksi tollainen kivipaasi kanssa, joka näyttäisi aika neliökkältä. Niin veikkaan, että se on kaadettu tästä vasemmalta puolelta tonne lähteeseen. Ja ajatuksena se, että vesi ohjautuisi tuolla kauempana olevaa kaivoon. Ja muutenkinhan tätä maata on aika paljon kaiveltu viime aikoina, että ei ole, tästä on alle 10 vuotta, kun tässä on kaiveltu jotain. Ja muutenhan tämä on kanssa vähän tällainen puunkaatopaikka, että tässä on tehty jotain harvennushakkuita ja muuta vastaavaa ja sitten jätetty siivoamatta jäljet. Ja sinänsähän tämä on erikoista, että tuossa puun vasemmalla puolella on rajapyykki ja tuolla vähän kauempana on toinen. Eli tämä on omallaan noin 300 neliön tontilla. Ja tämä on mun mielestä aika hieno nähtävyys, jos joku ei olisi nähnyt vaivaa tämän tuhoamiseksi. Ja sitten vielä jos tästä paikasta olisi pidetty huolta. Mutta semmoista se on, kaikki ei osaa arvostaa.